Huoma katkaisee viivalla. Perrin. Nyt olisi Hupacikille syöttö väylä ja siinä se syöttö tulee ja kiekkohan on maalissa saman tien. Nyt pelasi Saipa puolustaja huolimattomasti mailla väärällä puolella. Selvä syöttölinja jäitä pitkin. JYP tulee 8 minuuttia ennen pelin päätöstä tasoihin ja maalintekijänä. Hyvän pistevireeseen äitynyt Peter Hubacek. Hubacekille 6 maalia 11 tehopiste tällä kaudella. Erik Perrin sekä Mikko Luoma ovat maalintekijänä.